Nyt kohti eurovaaleja joukolla jäätä särkemään. Olen Euroopan parlamentin jäsen Mitro Repo. Viime vaaleissa lupasin toimia parlamentissa ihmisen äänenä. Niin olen tehnyt ja lupaan toimia jatkossakin. Pyydän sinulta uutta valtakirjaa ja työni jatkamiselle. Haluan omien sanojeni ja tekojeni kautta tarjota maltillisen, vastuullisen keskitien, ylenpalttisen EU-intoilun ja hysteerisen Euroopan pelon välille. Euroopan unionissa on paljon kritisoitavaa, viilattavaa ja korjattavaa, mutta se on tehtävä viisaasti ja maltillisesti, ei räyhäten eikä änkyröiden. Suomen, suomalaisten ja Euroopan onneksi. Europarlamentilla on väliä. Brysselin pesiytyneen lobbariarmeijan suuruus osoittaa, että markkinavoimat pelkäävät parlamentin säteilemää kansanvoimaa. Eurooppa ei saa olla vain pankkiirien Eurooppa. Markkinat ovat ihmisiä, eivätkä ihmiset markkinoita varten. Minun Euroopassani ihmisten syrjäytymiselle on nolla toleranssi. Linjani on maltillinen suomalainen linja.